Se oli vahinko laukaus. Mut niin kun kuitenkin nuorena katsottiin Ninja-leffa, tehdään tuohon Ninja-rata ja pitää osua kaikkiin noihin nappeihin. Ja... Joo. Te menette eka ja me ammutaan Jarnon kanssa, koska me oltiin tuo flipperi juttu. Totta. Vedetään vaan täysille painettukin. Joo, tässä siis normaalisti tässä ei ole ihan niin paljon painetta kuin nyt. Älä käytä tampukaa. Ei ammuta. Eipä. No niin, hei, se rata piti tehdä. Ei ole. Ja suunnitelma muuttuu. Okei. Okay. Jarno, hei, sulla on 5 sekuntia aikaa rakentaa rata. Ei, nyt ei oo panoksia. Ei oo enää ammuksia. Hei, jätkät, meidän piti rakentaa. Joo, niin piti. Ai. Ei kun oikein. Ei hakea rakentaa. Tuo hyvä teste. Meillähän on ollut aina tosi hyvä suunnitelma vaikka kuvauksiin, mutta sitten se lähtee just näin. Mitä ne sä tehty, kun innostuu? Täys luotta kavereihin. Rata taitaa olla valmis. Tuosta vaan juoksut renkaisiin, sitten noitten kahden pienen läpitte. Isoon renkaaseen käyt kyykyssä siellä. Seuraavasta meet ali, sitten yli ja maali. Ja kaikki napit painaa siellä matkalla. Yhkääkö nyt? Ja sitten menee meidän varjoja sieltä välistä. Hyvä Jassi, suojaudu. Unohdit painaa, nyt se sieltä katsotaan, unotat. Kurotat sinne. Sitten eteenpäin, sukevuus. Hyvä Jassi, paino menemään. Ja sen jälkeen viimeisen ylitse piti päästä. Yli! Hyvinhän se menti niin vielä. Tuoko? Hyvää könnyälistä. Kolme, kaksi, yksi, nyt! Hyvä HP sieltä vielä! Täältä syöksyy! Älä unohda sitä nappia seinässä! Paina nappia! Mistä? Ja toi meidän takana! Älä unohda nappia! Hyvä, ja sitten vappurutistus vielä! Toimii. Tää on ihan älyttömän hauska. Ei mitään voittaa. Ihan saakeli hyvin selvittiin. Ei ollut mitään. Revenge! Where's he? Se oli meidän stillkuva, jota Jukka ampui silmään, mutta eihän se, ei se silmiä tarvi, kun se ottaa stillkuvia. Tuu käymään täällä. Lapsilla kypäräpakko. Pitäisikö se olla aikuisillakin? Juuri tällaisia tilanteita vain. Perussi.